vierasväki. Aletaan pikkuhiljaa tämä meidän digitalisaatio ja yhdenvertaisuussessio. Olette varmaan nyt siellä ihan mukavasti, mutta ette kuitenkaan liian mukavasti, että nukahtaisitte. Tietysti meidän loistavat panelistit pitää huolen siitä, että kukaan ei nukahdakaan. Jos palautaisiin ensin vähän selventämällä sitä, mitä tämä kenen maakunta tässä yhteydessä tarkoittaa. Sote- ja maakuntauudistuksen monet menestystekijät, tervetuloa vaan ylijohtaja Peremmälle. Yllätysohjelma. Aha. Jaha, annapa Katja. No niin, heti muuttuu ohjelma, no niin. Ylijohtaja tuli. Tervehdys kaikille. Terveyssuustapahtumassa jaetaan vuosittain palkinto erilaisille toimintamalleille. Mutta tänä vuonna meillä on yksi erikoispalkinto vielä jaossa, ja meillä tänä vuonna halutaan muistaa erästä henkilöä, joka on tehnyt erittäin pitkän uran tämän terveyssuustapahtuman järjestelyissä. Ja hän on tämän ohjelmatoimikunnan jäsen ja tämän seminaarin puheenjohtaja Jouko. Hän on toiminut vuosien saatossa seminaarien innokkaana ja intohimoisenakin sisältöjen suunnittelijana, asiantuntijana ja esiintynä. Ja me tiedetään, että Jouko, kun suunnittelee seminaarin, niin siihen ei ole koskaan tarvinnut vielä pettyä. Sen lisäksi hän järjestää erilaisia aktiivisia tilaisuuksia verkostoille, pienemmille verkostoille näiden tilaisuuksien yhteydessä. Ja sitten hän on heittäytynyt rohkeasti myös muutama vuosi sitten tämän tapahtuman mannekiinin rooliin. Siitäkin erikoisplussa. Hänet tunnetaan myös aktiivisena pyöräilijänä ja siitä, että hän joka vuosi, kun terveysos-tapahtuma on se sitten missä puolella Suomea tahansa, niin hän vie yhden joukon mukanaan pyöräillen Helsingistä tapahtumapaikkakunnalle, niin tänäkin vuonna. Ja ensi vuonnakin lupasi alustavasti, vaikka Jouko jää nyt meiltä eläkkeelle jo, mutta hän jatkaa sitten asiantuntijatehtävissä varmaan ja ehkä vierailevan tutkija. Hän vähän lupaili, että kyllä ensi vuonna sinne Ouluunkin sitten pyörällä mennään. Kiitos Jouko, sydämelliset kiitokset sinulle, että olet ollut meidän mukana tätä tapahtumaa toteuttamassa ja suurella henkilökohtaisella ja hyvin lämpimällä panoksella olet työtä tehnyt. Ja me halutaan muistaa sinua, kun ajateltiin, että voi olla, että noita jokamiehen paitoja, maripaitoja, mitä sä käytät, niin voi olla, että niitä on parempi kuin, että niitä on yksi, että voi niitä vaikka kaksikin olla, niin, niin ole hyvä, tässä on uusi paita. Kiitos. Mulla on näitä viisi. No niin, nyt saatte jatkaa, olkaa hyvä. Kiitos paljon. Oho, jaha, no niin, mennään sitten. Täytyy vähän henkästä ensin. Pääs kyllä pahan kerran yli. Mä ajattelin, mitä se ylijohtaja tänne nyt oikein hyökkää kesken kaiken. Siis kysymys siitä, mitä tämä kenen maakunta tässä yhteydessä tarkoittaa. Ja kun olemme kuulleet monestakin taholta, että soten ja maakuntauudistuksen monet menestystekijät on laskettu digitalisaatio ja digipalvelujen varaan. Se kuuluisa 3 miljardia pitäisi suunnilleen sieltä, tai ainakin yksi niistä 3 miljardista löytyä. Nämä palvelut kun viime kädessä ratkaisevat sen, kuinka sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijät ja asiakkaat kykenevät ja oppivat käyttämään erilaisia verkkopalveluja, joita on sitä paitsi tulossa yhä useammin portti varsinaisiin palveluihin, tai ovat sekä asioinnin alku että myös asioinnin loppu. Hiukan kärjistetty ja voisi tässä aluksi kysyä, onko digitalisointi maakunnan ja sote-uudistuksen renki vai isäntä. Sitten käytän aika vapaamielisesti näitä eri käsitteitä. Varmaan joku voi vähän tarkentaa. Digipalvelut, sähköiset palvelut, verkkopalvelut. Tässä paneelissa on sitä samaa kokonaisuutta, ja jos joku haluaa vähän tarkemmin niitä määritellä, niin sekin toki on luvallista. Huomaatte varmaan, että on tuossa päivänä pyöräyty tuolla keskellä koivun siitepölyä, niin ääni on vähän maassa. No niin, sitten mennään meidän panelistien esittelyyn. Ja ensimmäisenä
Tässä reunassa onkin Katja Lahti, diakonia, työntekijä Vanajan seurakunnasta, joka on kuulemma Hämeenlinnan seurakuntayhtymän suurin ja kaunein. Hämeenlinna vaan onks ne käyttäkääs mikkiä, kun huutelette väliin. Tulee striimauksiankin kaikki nämä välihuudot, ihan niin kuin eduskunnassakin. Katja on ollut 15 vuotta näissä tehtävissä ja meni alun perin tekemään päihde- ja kriminaalityötä, mutta köyhyys ja velat ovat sitten täyttäneet viimeiset 5 vuotta hänen aikansa. Ja talousneuvonta ja ihmisten velkojen selvittely. Mitäs henkilökohtaisia digi- ja verkkopalveluja käytät noin tiivistäen? Mitä tulee mieleen? No pankissa tietysti pitää käydä. Ne on kaikki, jos ajattelee ihan asiakkaitakin, että mikä on niinku muuttunut tässä matkan varrella, niin se, että verkossa on kaikki mahdollinen tieto ja ei tarvitse enää pankkiin mennä sisään, vaan käyn siellä tietokoneella hoitelemassa semmoiset asiat. Ja osa niistä tietysti on jo niin jokapäiväisiä, että kun oikein miettii, että mitä kaikkea mä teen siellä verkossa, niin mä sitä enää ajattele sillä tavalla. Mutta se, mikä mä oon huomannut, mikä on tullut hirveän vaikeaksi, on tuo junalla kulkeminen. Että kun mä oon kuitenkin aina kulkenut julkisilla ja ajattelin, että kyllä mä nyt osaan jonkun junalipun ostaa. Ja sitten olin tuolla Helsingissä ja tuli semmoinen pieni paniikkitilanne, kun mä en tiennytkään, että minkälaisen lipun mä nyt ostaisin ja mistä automaattista mä sen saan. Sitten niinku oikein semmoinen paniikki siinä päällä ja sitten mä keksin, että no sen joku lähijunan sovelluksen, niin sen äkkiä sinne puhelimeen. Ja mä juoksin sinne junalle sit siinä kohtaa jo ja mä sain sen, se sovellus oli siellä ja sitten mä menin sinne junaan ja lippua ei ollut vielä ostettu. Niin sitten se konduktori sanoi mulle, että lippu pitää olla, kun junaan astuu. Sitten mä olin sen puhelimeni kanssa, että juu, että mä sain tämän sovelluksen tämän kyllä, mutta että kun mä en osaa ostaa tällä. Että miten mä täällä ostan. Ja hän vaan katsoo mua rauhallisesti ja sanoo, että lippu pitää olla, kun astuu junaan. Ja kun mulla ei sitä nyt ollut, eikä hän ruvennut mua neuvomaan, että miten se ostetaan, niin hän laittoi mut sitten seuraavalla asemalla pois. Se on oikein kyllä, joo. Mitäs niin näin pääkaupunkiseudun veronmaksajana, tässähän on kyse hämeenlinnalaisesta turistista. Lähestulkoon maalta tulin. onko sulla mielessä joku sellainen verkko tai digipalvelu, jota voisit suositella meille kaikille? Katja. Mutta vaatii, että se ei ole seuraava. Verkkopankkitunnuksethan on se, mikä on niin kuin avain ihan joka paikkaan. Että jos ei niitä ole, niin sitten ei pysty oikein toimimaan niin kuin missään. Että se on ehkä se ensimmäinen, kun sillä pystyy sitten myöskin allekirjoittamaan asioita ja näin. Että se on oikeastaan se avain, se verkkopankkitunnukset joka paikkaan. Ja sitten se VR-verkkosovellus tietenkin, mistä äsken oli puhetta. Mä voin alkaa pyöräilemään vähän enemmän. Se on hyvä suunnitelma. Mennään tuonne toiselle reunalle. Meillä piti paneelissa olla yhtenä osanottajana Arttu Seppä, mutta niin kuin saatamme hyvin huomata, niin Arttu ei siellä kyllä istu, vaan siellä istuu Tiina Etelämäki, joka on toiminnanjohtajana Enter ry:ssä, eli ikäihmisten tietotekniikkayhdistyksessä. Ja se tekee sellaista vertais- ja vapaaehtoistoimintaa niin perustuvaa työtä, jolla on, onko luku oikein 160 vertaisopasta, ja se on kyllä aika huima luku. Missä sitten toimitte? Uusimaan toiminta-alue. Tällä hetkellä 10 eri kunnassa toimintaa ja 65 opastuspistettä. Just. Sitä ennen oli Vanhustyön keskusliitossa, eli matka ei tässä suhteessa ollut pitkä, mutta olet ollut myös Nuorten Akatemiassa, joka on sitten, minkälaista työtä siellä tehdään? Sekin oli tämmöinen kehittämisjärjestö. Rakenneltiin valtakunnallisesti toimintamalleja nuorten hyväksi ja osallisuuden tukemiseksi. Et nyt on vaan siirrytty vähän ikäryhmässä toiseen päähän. No aivan, oliko ne digitaalinen osallisuus tullut vahvemmin? Myös? Anteeksi. Oliko ne Nuorten Akatemian jutut myös verkkopalveluja vai? Ei niin vahvasti, mutta kyllä se digitaalisuus siihenkin limittyi. Se oli osallisuutta kaikkinensa, niin kyllähän tämä digitaalisuus siinäkin mukana on. Just. No mitäs voisit suositella?
verkkopalveluista. No mä tätä mietin, että mitäköhän mä nyt uskaltaisin suositella, mitä mä yleensä käytän, ja lähdin miettimään, että käytäks mä yleensäkään verkkopalvelut käytän. Kyllä mä nyt päiväni tietokoneella vietin, niin siinä varmaan tulee käytettyä, mutta kyllähän Google on yksi parhaista ystävistä monessa asiassa, ja se toimii hämmentävän hyvin. Ei sinne tarvii tietää aina edes mitä kirjoittaa, että sinne päin, niin se ehdottaa ja arvaa usein aika oikeinkin vielä. Että kyllä vaikka Googlessa on vähän kritiikkiäkin, voi joissain asioissa esittää, mutta kyllä se aika hyvä on. Google vastaa niin kuin kysytäänkään. Niin, joo, kyllä. Tämä on aika tuttua monessa perheessä myös. Sitten seuraavaksi tullaan tänne päin. Siellä on Teis Verbrücke, sosiaaliohjaaja Kirkkonummen toimarista. Teis on belgialainen ja muuttanut Suomeen 2011, sosionomiopinnot suoritettu Belgiassa. Nyt muistelin, että jatkat Turussa nyt sitten ammattikorkeakouluopintoja myös. Ja olet asunut Belgiassa, Irlannissa, Tanskassa, Ugandassa ja Suomessa tehnyt paljon vapaaehtoistyötä. Ja nyt on kyllä ihan pakko kysyä, että kumpi on helpompi kieli oppia, suomi vai swahili? Kyllä suomi on pikkusen helpompi kuin se swahili, kyllä. No niin, siinä kuulitte, kun mä aina kehutaan, kuinka vaikea suomi on oppia. Tässä on esimerkki miehestä, joka on 6 vuodessa oppinut, on vähän hämmästyttävä. Hyvää suomea, niin kuin kohta tulette tämän paneelin aikana huomaamaan. Mitäs digipalveluja sä voisit suositella meille? No kyllä ne on vähän niitä samoja juttuja, mitä muut käytetään, että niitä standardeita Google käytetään aika paljon. Ja sitten kirjastopalvelu toimi meille tosi hyvin, siinä niin kuin perheessä käytetään. Ja sitten lasten koulun kanssa kommunikoidaan sitä Wilman kautta, ja se on erittäin kätevä järjestelmä, mikä on meille tosi toimiva. Siitä on nyt vähän aikaa, kun sä oot Belgiassa asunut, niin varmaan sielläkin asiat on kehittynyt. Onko joku, mikä on eri tavalla tai pidemmällä tai vielä kiinni kurottavaa Suomessa suhteessa Belgian järjestelmiin? Kyllä Suomessa ollaan paljon pidemmällä kuin Belgiassa ja Keski-Euroopassa ylipäätään. Siellä se on jo niin kuin 2011, kun muutettiin tänne, oli jo paljon enemmän verkkopalveluita täällä, ja jos esimerkiksi mietin sitä Kelan tai TE-toimiston palveluita, siellä Belgiassa toimitaan edelleen aika paljon kontorilla, että käydään siellä paikan päällä ja paljon vähemmän kuin Suomessa. Hyvä, joo. Sitten syytä tarkentaa, että Teis on flaaminkielisen belgialainen. Mä tiedän, että se on siellä tärkeä. Erittäin tärkeä lisäys. No sitten neljäntenä panelistana on projektipäällikkö Jari Numminen Espoon kaupungilta. Hän on ODA-hankkeessa, joka on siis on hoivapalvelujen digitalisointiin liittyvä. Hän varmaan kohta kertoo vähän siitä tarkemmin, mutta mun mielestä oli kiinnostava. Hän on koulutukseltaan sairaanhoitaja, insinööri ja nimenomaan tässä järjestyksessä. Että ymmärrän, että haluat täällä painottaa sitä, että menet kuitenkin sisältö edellä näihin palveluihin. Tähän me nyt sitten toki tähän sun omaan arvioon uskomme. Ja hän on myös täällä Hämeenlinnassa toiminut aikaisemmin ja nyt on ollut viimeiset 5 vuotta sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden digitalisaation kehittämistä, erityisesti asiakkaan näkökulmasta. Mitäs onko sulla mielessä joku sellainen erityinen digipalvelu, jota voisit suositella? No ainakin täällä Hämeenlinnassa asuville suosittelen heti ensimmäisenä minunterveyteni.fi-palvelua, koska se on aivan loistava palvelu niille, jotka sitten oikeasti haluaa ja pystyy käyttämään sähköisiä terveyspalveluita. Se oli vähän sellainen oma kehu haisee, koska mä olin muun muassa itse sitä täällä tekemässä, mutta sitten ihan kohta muuallakin valtakunnassa pystytään käyttämään meidän ODA-hankkeessa tehtyä omaolopalvelua, että siinä sitten päästään jo laajentamaan sekä sosiaali- että terveyspuolelle. Mutta sellainen niin muilta elämänalueelta ihan ehdottomasti suosittelen, että jos ei vielä ole puhelimessa, niin ladatkaa sinne 112 Suomi-sovellus, koska sen kautta sitten kun soittaa hätäkeskukseen, niin paikantuu heti oikeaan paikkaan ja apu löytää perille. No se on. Kiitoksia. Nämä oli hyviä vinkkejä. Tiedetään nyt vielä tarkemmin se tausta, että sen terveydenhuollon palveluita Toki kaikki käytämme. Mulla oli esimerkki, kun tämän kysymyksen lähetin etukäteen näille panelisteille, niin henkilökohtaisista suosikeista, jotka nyt ei varmaan kellekään yllätys, kaupunki Fillari edellyttää
verkko tunnistautumista, itse asiassa sen saa käyttöä verkon ja digipalvelun kautta. Ja sitten toinen on kilometrikisa, johon, joka liittyy myös sekin pyöräilyyn, ja kehotan kaikkia teitä osallistumaan oman työpaikkanne kilometrikisa joukkueeseen. Ja siellä sitten verkossa voi niin kilometrejä kuin ajoaikojakin kirjata. No niin, mennäänpä sitten itse asiaan. Ja Katja kertoisi, onko nyt tullut sellaisia uusia tilanteita tämän sähköisten tai digipalvelujen myötä sun diakoniatyöhön, joka on kuitenkin siis lähityötä ja ihan konkreettista asiakastyötä ensisijassa, eikö? Joo, alkaa tuntua se, että mä jankutan verkkopankkitunnuksista, mutta siis sehän on muuttunut, että silloin kun sitä taloudellista apua haetaan, niin mehän samalla lailla kysytään sitten tiedot niistä tuloista ja menoista, ja ennen ihmisillä oli kauhea kasa sitten niitä papereita, niin esimerkiksi just niitä tiliotteita ei tarvi enää olla mukana. Me päästään Kelan sivuille, että oikeastaan niin kun se ohje tänä päivänä on se, että jos sulla on verkkopankkitunnukset, niin ota ne mukaan. Ja sitten laskuja, mitä on tullut. Laskujakin tulee nykyään paljon sähköpostiin ja puhelimeen tekstiviestinä tulee niistä tietoja, mutta että se on muuttunut, että sitten saattaa olla, että se ihminen siinä sitten ottaa sen puhelimensa ja sieltä hakee ne tiedot ja sitten mä laitan tarpeelliset asiat ylös, että mä enkä tarvi enää niin paljon sitä paperia sitten siinä sitten säästellä, että se on ehkä se, niin kuin se iso muutos, mikä on tässä nyt ollut jo tietysti pidemmän aikaa. Mutta se, että ihmiset on oppinut käyttämään näitä erilaisia verkkopalveluja ja käydään sitten, että se tietokone on nyt semmoinen, että kun mä itse ajatellut, että olisi kiva niin kuin jutella se ihmisen kanssa ja kohdata se ihminen ilman sitä konetta, niin sitä ei niin kuin voi tehdä, että vaikka mä en naputtaisi sinne mitään, niin me katsellaan sieltä kaikkia juttuja sieltä koneelta. Ja välillä kyllä googlataankin, että kun pitää hakea tietoa, niin kyllä mekin googlataan aika paljon. Työ on siis muuttunut aika tavalla tämän 15 vuoden aikana, joo. Teissä olet T-hallinnon kanssa myös tekemisissä ja se toimari on sitä rajapintaa siinä, mutta sekin on, eikö totta, tämmöistä asiakastyötä, se lähikohtaamista. Tuleeko siellä näitä samanlaisia tilanteita? Kyllä niitä samoja juttuja tulee, mutta sitten tulee myös niitä asiakkaita, joilla ei ole vielä niitä pankkitunnukset, ja sitten on aika pelottava käyttää niitä pelkää, että ne painaa jotain väärin, ei uskalla antaa työntekijöille niitä tunnuksia, että voidaan yhdessä katsoa, että tulee aika paljon niitä ongelmia kuitenkin, niitä konkreettisia. Ja ehkä se isoin ongelma, jos mietit ihan sitä asiakastyöstä, on se, että asioidaan virkamiehen kanssa myös verkon kautta. Että ei saa enää vaikka työkkärin asiantuntija kiinni tai Kelan asiantuntijat ei välttämättä saa mitään selitystä, että mikä tämä lausunto nyt tarkoittaa. Ja se on asiakkaille erittäin haastavaa, että joillekin ne, jotka osaa käydä ja sinne niin kuin palveluissa ja etsi sitä, se ei ole mikään ongelma, mutta aika monille se on iso haaste. Hyvä, näihin ongelmiin mennään vielä vähän syvemmälle, mutta Tiina on sitten vanhuspalvelujen järjestämisen niin kuin kautta tähän myös tähän digitalisaatioon olet törmännyt. Miltä se nyt tällä hetkellä on yleisesti ottaen näyttää, mikä osuus siellä tapahtuu verkon kautta ja onko vielä, kulkeeko vielä papereita ja muuta ihmisten asioiden takia? Kyllä kulkee. No meillä Enterissä ei paperi kuule juuri mihinkään. Yritetään itse tehdä sähköisesti kaikki ja oma työ helpottunut. Mutta kyllähän meillä on ihan hirveä määrä yli 65-vuotiaita, jotka ei käytä sähköisiä palveluita. Kuulosti kauhean tutulta tämä rohkaiseminen ja meilläkin paljon hoitaan sitä, että kokeile vaan. Paina ja katsotaan mitä tapahtuu. Mutta kyllähän moni ihminen haluaisi vielä hoitaa asiansa muuten kuin digitaalisesti. Että kyllä sitä paperia haluttaisiin vielä myös liikuttaa. Me yritetään olla apuna, että ne asiat sitä sähköisesti voisi tehdä. Hyvä. No sitten Jarille, kun hän nyt on tämmöinen sähköisten palvelun kehittäjä, niin on annettu ihan vähän pidemmän puheenvuoron käyttömahdollisuus tässä. Ja sulla on joku PowerPoint-esityskin siihen, että jos saataisiin se pyörimään. Ja mites ne siirtymät? Onko sulla kapulaa? Vai hoidetaanko siirtymät täällä? Jos mä vaikka sanon, että sitten piip. Joo, panelistit viisaasti siirtyivät heti penkkiin katsomaan. Katsotaan, kuinka mun pää kääntyy tässä estäs. Joo. Oda-hankkeesta
niin tässä on erinäisiä ajatuksia, mitä tämän hankkeen tiimoilta on syntynyt ja kun on oma olo palvelua rakennettu. Ja voi sanoa, että tässä valtakunnassa on nyt sitten digitalisaatioon liittyen menossa ihan hirvittävä pöhinä, siis sekä positiivisessa että negatiivisessa mielessä. Ja se negatiivinen mieli tulee siitä, että tehdään ihan hirveästi asioita, mutta ei aina muisteta sitä asiakasta, potilasta, ihmistä, joka sitä palvelua sit oikeasti käyttää. Et aivan liikaa edelleen tehdään asioita niin kuin viranomaisen ja sen palveluntuottajan näkökulmasta. Ja tästä seuraus, minkä mä näen, että esimerkiksi maakuntauudistuksessa on yksi asia, ja juuri sitten näissä hallituksen tavoitteissa on se, että syntyy tosi paljon uusia palveluita, sähköisiä, digitaalisia palveluita, ja niitä tarjotaan käytettäväksi. Ja nyt sitten toi pöhinä on myös johtanut ehkä vähän siihen, että sitten otetaan nopeasti kokeiluun jotakin, mikä ei sinänsä ole huono asia, mutta sitten se, että pitäisi olla joku kuitenkin myös siihen digitalisaatioon liittyvä ja koko siihen maakuntaan liittyvä näkemys, että mitenkä näitä eri palveluita sitten käytetään, mitenkä ne liittyy toisiinsa, ettei sitten synny ihan hirveästi irrallisia erillisiä palveluita. Kansallisesti onneksi ollaan tähtäämässä yhtenäisyyteen, mutta veikkaan, että vielä pitkä tie on siihen, että saadaan niin kuin sille kansalaiselle ne palvelut niin, että hän oikeasti sitten tietää, kuinka palveluita käytetään, mitä palveluita käytetään missäkin, ja että ei ole niin kuin ihan kymmenittäin erilaisia vaihtoehtoja, joissa sitten eksyy ja eikä löydä oikeaa. Ja sitä varten Sotedigi Oy on perustettu, ja sinne muun muassa oma olopalvelu on menossa hankkeen päätyttyä, ja sitä kautta se kehittäminen jatkuu valtakunnallisesti. Toinen iso asia, joka vaikuttaa tässä koko ajan ja liittyy myös niihin verkkopankkitunnuksiin, on suomi.fi-palvelut ja siellä yhteinen julkisen sektorin tunnistautuminen, jossa tällä hetkellä nyt sitten ne verkkopankkitunnukset, mobiilivarmenne, sähköinen henkilökortti, niin ne toimii, mutta edelleen siinäkin on mun mielestä ihan liikaa aukkoja sille, että kaikki täysikäiset eivät pysty tunnistautumaan sähköisesti ja sitten erityisesti alaikäisten kohdalla on paljon sellaisia ongelmia, että ei pystytä tunnistautumaan sähköisesti, vaikka monet palvelut olisi tarjolla. Ja ehkä sitten iso ongelma tulee siitä, että tehdään niitä digipalveluita, otetaan joku irrallinen digipalvelu käyttöön, mutta sitä ei mietitä sieltä sen asiakkaan ja toiminnan näkökulmasta, että kuinka tämä sitten istuu oikeasti niihin asiakasprosesseihin. Voi olla joku hieno sovellus, jota käytetään, mutta se palveluprosessi niin on vielä ehkä sieltä paperimaailmasta. Ja siihen sitten tuskastuu kyllä lopulta kaikki, niin ne asiakkaat kuin sitten ammattilaisetkin, kun tulee ylimääräistä työtä, eikä se oikeasti se digipalvelu olekaan helpottanut yhtään mitään. No sitten vielä vähän tulevaisuuteen. Lyhyellä tähtäimellä, mitä on odotettavissa, niin edelleen niitä uusia palveluita ihan varmasti tulee. Ja siinä se ei ole missään nimessä tällainen mustavalkoinen asia, että se on hyvä tai huono, mutta se on pystyttävä hallitsemaan, että minkälaisia palveluita otetaan käyttöön. Uusia palveluita tarvitaan sen takia, että missään nimessä ne nykyiset, olemassa olevat ja lyhyellä tähtäimellä tulevat uudet sähköiset palvelut, niin ei ne ole parhaita mahdollisia, vaan aina tulee uudempia, parempia palveluita ja tarvitaan sitä myöskin innovointia, että mitenkä tämän asian voisi tehdä paremmin. Mutta siitä ehkä sitten yksi seuraus on se, että sen asiakkaan kannalta on epäyhtenäisiä kokonaisuuksia ja palveluita, että jos mä käytän nyt sitten jossain palvelua yksi ja sitten haluaisin siirtyä jotakin toista palvelua käyttämään, niin välttämättä tiedot ei ole siirtynyt siinä mukana tai sitten siellä kysellään samoja asioita tai muuten ne palvelut ei vaan pelaa yhteen. Ja tämä on niin kuin lyhyellä tähtäimellä mun veikkaus, että tulee vähän sellaista pirstaloitumista, mutta sitten taas pitkällä tähtäimellä niin ihan taatusti päästään siihen, että palvelut on kehittyneempiä, ne toimii entistä paremmin yhteen ja siellä on mukana myöskin sitten tekoälyä auttamassa niitä tahoja, jotka sitten tätä
palvelua käyttää ja myöskin tunnistamassa, että minkälaisia sitten jatkopalveluita ehkä tarvittaisiin. Se, mikä tästä kaikesta myös sitten seuraa, niin pitää kantaa se vastuu siitä osasta joukkoa, joka ei näitä sähköisiä palveluita käytä. Eli vaikka monin paikoin sotessakin itsepalvelumahdollisuudet lisääntyy digitaalisissa välineissä, niin se ei tarkoita sitä, että sitten voisi lopettaa muut palvelut. Ja pätee kaikkiin muihinkin sektoreihin, eli pitää luvata kaikille kansalaisille, että se digi ei ole ainoa kanava. Se on hyvä kanava niille, jotka sitä tykkää käyttää. Esimerkiksi mä mieluummin käyttäisin jotain digipalvelua, kun edes soittaisin kenellekään, saati menisi jonnekin paikan päälle, niin silloin tavallaan mulla on myöskin se vastuu, että mä käytän sitä digipalvelua, koska mä hyödyn siitä, ja silloin mä annan sitä kautta aikaa, siis niiden muiden ammattilaisten aikaa sitten niitä henkilöitä varten, jotka eivät halua, voi, pysty käyttämään niitä digitaalisia palveluita. Eli kohti tietynlaista itsepalvelua mennään, mutta siitä täytyy huolehtia, että se ei ole tosiaan se ainut kanava. Kiitoksia, se oli varsin tervetuloa vaan takaisin paneelissa tänne orrelle. Semmoinen olo tässä äänittäin on. Tämä oli erinomaisen hyvä tämä Jarin tiivistys siitä, missä ollaan ja mihin ollaan menossa. Ja kysehän on myös niin kuin hallintakäytännöistä. Me luodaan hallintakäytäntöjä, joissa tehdään tietynlaisia ihmisiä myös pitkän päälle väistämättä. Ja eilisessä maakuntien paluuseminossa historiassa Teemu Keskisarja otti, niin kuin veti todella mutkia suoriksi, kun hän totesi, että Suomessa on tehty kaksi niin kuin hallinnon uudistusta, jotka on jotenkin ollut niin kuin isoja. Toinen oli se maakuntahallinto, joka 1600-1700-luvun vaihtoja Ruotsi-Suomessa tehtiin, ja toinen oli sitten kuntauudistus 1865, ja hän ei oikeastaan, tietenkin kun perspektiivi on satoja vuosia, niin paljon painoa tälle sote-uudistukseen, mistä hänen mielestään on Suomineidon kainalokarvan kokoinen lillukan varsi, koko sote-uudistus, mutta ei nyt ollut tilaisuutta hänen kanssaan siinä jäädä keskustelemaan, eikä osallistua siihen keskusteluun, mutta kyllä se, mitä Jari tässä nyt kuvasi, niin kyllä mun mielestä siinä ollaan tekemässä vähän isomman kuin kainalonkarvan kokoisen lillukan varren kanssa. Kyllä tässä oikeasti on semmoinen murros menossa, joka taitaa olla vähän vaikeampi kuin ne aikaisemmat, koska niitä ei nyt niin kerralla tuoteta, vaan niin kuin Jari tässä hyvin kuvasi, niin se on pitkä prosessi ja vanhaa ja uutta kulkea ihan toisella tavalla rinnakkain kuin ehkä hallinnossa aikaisemmin. Verotus on hyvä esimerkki siitä semmoisesta niin kuin tavallaan hallintatavan muutoksesta. Jos suurin osa yleisöstä on kuitenkin selvästikin sen ikäistä, että on niitä veroilmoituksia täyttänyt ja niitä lippuja, lappuja sinne veroilmoitukseen liittänyt ja tuskaillut aina siinä tammikuussa sen veroilmoituksessa kanssa. Nythän muutamassa vuodessa tapahtui käänne, kun se velvollisuus, tarkastusvelvollisuus siirtyikin verottajalle. Me saadaan sieltä nykyään valmis lomake ja katsotaan, toivon mukaan kaikki kuitenkin katsoo sen ja katsoo, että miten ne on huomioitu siellä. Kaikki, jotka on sähköisesti tullut, ja sehän on valtava niin kuin ajattelutavan muutos. Ja tuossa velkajärjestelyssä on ilmeisesti vähän samanlaista tulossa, ja niin vaan pyytän yhden maksetun puheenvuoron yleisöltä nyt heti tähän alkuun. Annakko teistolle Tiina Saarella, joka kohta nousee ylös sen mikin, tai Jari Antti. Tiina kertoo, mitä siellä velkajärjestelyssä on mahdollisesti tulossa. No enhän mä tiedä, mitä siellä velkajärjestelyssä on tulossa. Mitä voisi olla tulossa? Mutta mä oon siis Tiina Saarella tuolta kirkkodiakoniasta. Ja mä aikanaan just vaikutuin tästä verottajan esimerkistä, että digitalisaatiohan sen mahdollisti. Mutta ihan hirveä johtamistyö niin kuin asennemuutoksessa ja toimintakulttuurimuutoksessa. Jos ajatellaan, että ennen se oli kansalaisvelvollisuus tehdä veroilmoitus. Ja verottaja tarkasti sen. Ja nyt se on niin päin, että verottaja pääsee kaikkiin tietoihin ja tekee sen
ja me tarkastetaan. Niin se on pelkkä digitalisaatio, ei vielä niin kuin mahdollista, vaan se mikä siinä on vaikuttavaa on se, että millaisen työn se verohallinnon johto on tehnyt, kun se on pystynyt kaikki ne työntekijätkin niin kuin sen ajattelutavan muutoksen. Ja tietysti ehkä no kansalaisten osalta ei ole, koska se on ollut pelkkää helpotusta meille. Ja mä näen tässä digitalisaatiossa niin kuin isona kysymyksenä juuri sen, että se ei ole sitä, että me kansalaiset ollaan netissä tai haetaan palveluita siellä, vaan se ajattelutavan muutos koko palvelun järjestämisessä. Ja nyt kun talous ja velkaneuvonta, tämä tuli yhdessä koulutuksessa nyt tässä hiljaan just esille, että kun kuulin, että tämän ensi vuonna tapahtuvan uudistuksen myötä, kun talous- ja velkaneuvonta siirtyy oikeusministeriön alle ja näihin oikeusaputoimistoihin, niin heillä tulee mahdollisuus, myös on luvattu, että pääsisi verottajan tietoihin, Kelan tietoihin ja tietysti sinne ulosoton, vähintään sinne. Eli nyt kun me ajatellaan, että ennen se ylivelkainen uupunut ihminen, se on käynyt, no tietysti sieltä pankista tai verkkopankissa hakemassa ne tiliotteet ja sitten se on kysynyt sieltä ulosotosta ne paperit, ehkä käynyt hakemassa ne ja sitten se on hakenut eri paikoista näitä todistuksia. Ja ajatelkaa, jos se nyt voisi mennä sinne talous- ja velkaneuvojalle, ja se talous- ja velkaneuvoja voisi tehdä sen velkajärjestelyhakemuksen jo alustavasti valmiiksi. Sitten katsottaisiin vaan yhdessä, että mitä täältä puuttuu, mitkä velat ei ole esimerkiksi ulosotossa. Pankkeihin ne varmaankaan ei pääse, eikä näihin luotottajien tietoihin. Niin tämän näen isona mahdollisuutena, mutta kun mä juttelin yhden talous- ja velkaneuvojan kanssa, niin hänellä oli tavallaan se ajatus, että digitalisaatio on sitä, että sähköpostilla toimitaan ja että ei sitä niin kuin kasvokkain kohtaamista korvaa mikään. Mutta jos ihan just niin kuin Jari sanoit, niin jos ei sitä palvelujärjestelmää ja niitä mahdollisuuksia mietitä samalla, niin pelkkä digitalisaatio ei tarjoa mitään. Hyvä. Oliko tämä se, kun mun piti sanoa? No oli se varmaan sun. Vähän liikaa. Vähän enemmänkin sanoit, kun oli sovittu, mutta jospa saataisiin mikki takaisin. Mitäs ajatuksia nämä kaksi vähän pidempää puheenvuoroa herättää teissä panelisteissa? Mä voisin kommentoida tähän, että mä lähetän aika usein asiakkaita eteenpäin sinne velkaneuvojalle, ja että kun kartoitetaan vähän esteitä työllistymiseen, ja aika usein ne tulee takaisin sitten, että en mä jaksa käydä sitä koko prosessia ja hakea niitä velkoja ja käy katsomassa joka paikassa. Kyllä mä uskon samaa, että se on se asenne, että saadaan se, niin kun se palvelurakenne muuttuu kokonaan, että ei vain se, että täytetään joku lomake, se on ihan sama, jos sä täytät sen paperilla tai sähköisesti, se ei ole se digipalvelut, mutta se asennemuutos se on kyllä. Tiina, ole hyvä. Kyselin ennen tänne tuloa meidän vapaaehtoisilta opastajilta myös, että tulisiko mieleen jotain hyviä sähköisiä palveluita, joita haluaisivat, että nostan täällä ylös. Nämä veropalvelut oli semmoinen, mikä heti sieltä nousi, että se on aivan loistava muutos, ja tähän suuntaan pitäisi mennä. Ja myös jos pitää tehdä muutoksia, niin kuulemapalvelu on siinäkin vaiheessa vielä käyttäjäystävällinen. Sitä on oikeasti näppärä ja hyvä käyttää. Siellä on onnistuttu. Mutta teidän nämä vapaaehtoiset opastajat varmaan on sellainen, en nyt ehkä puhu ammattikunnasta, mutta ryhmä, jota tullaan jatkossakin tarvitsemaan ihan varmasti. Kyllä, aivan varmasti. Me säännöllisesti sitä puhutaan yhdistyksessä, että miten käy, tarvitaanko opastajia vielä, kun suurin osa väestöstä kuitenkin on jo käyttänyt tietotekniikkaa jollain tapaa työelämässä. Ja ollaan todettu, että meitä varmaan tullaan tarvitsemaan ehkä aina, ainakin aika monta vuosikymmentä vielä. Tietotekniikka yleensäkin kehittyy niin hurjaa vauhtia. Ihminen kun jää eläkkeelle, on 3 vuotta vaikka poissa siitä työelämästä ja tekniikan aktiivisesta kehityksestä, niin on jo aika pihalla siitä, että mitä oikeasti tapahtuu. Ei kaasta helpparia, mihin soittaa ja mistä pyytää apua. Oma laite pitäisi ostaa.
yritä ymmärtää myyjien kieltä, mitä siellä keskustellaan, että kyllä me tarvitaan. Ja mietitty, että mitä me opastetaan, että me ollaan nyt oltu 20 vuotta olemassa ja 20 vuotta sitten ei voitu mistään arvata vaikka älypuhelinten roolia tänä päivänä. Ei oltaisi pystytty ennustamaan sitä. Nyt me ehkä 20 vuoden päästä, en tiedä mitä laitteita me opastetaan, tullaanko leivänpahtimien kanssa ja ne hoitaa kaiken munkin elämän siinä samalla. Ei tiedetä, mutta kyllä me opastetaan. Se on se meidän lopputulema aina. Se kuuluu selvästi siihen niin kuin palvelurakennemuutokseen, koska se ei ole vain niin, että kehitetään digipalvelut, mutta myös rakennetaan sisään sitä, että on sitä opastusta ja ohjausta ja neuvontaa, että miten se varmistetaan, että ihmisiä pääsee siihen palvelun piiriin. Jari. Niin digitalisaatiossa siis se on täysin harhakuva, jos ajatellaan, että se on se jonkun sovelluksen tekeminen. Se on niin kuin oikeasti tosi pieni osa sitä. Ja siitä selviää aina rahalla, koska koodareita voi ostaa ja ne tekee sovelluksen just niin kuin käsketään, mutta sitä asiakaspalvelun organisaation muutosta, sitä ei saa rahalla. Ja se on se niin kuin iso juttu tässä, että se pitää tehdä ihan muin keinoin. Siinä ehkä tarvitaan joku naksahdus päässä, että sitten niin kuin muuttuu se asenne ja ajattelutapa, että esimerkiksi ei pelätä sitä, minkä mä oon törmännyt, että nyt palvellaan liian hyvin sitä asiakasta, potilasta, se tulee uudestaan tänne näin, ja sitten tulee lisää niitä, kun palvellaan hyvin, kun se pitäisi ajatella niin päin, että kun mä saan sen kerralla sen asiakkaan, potilaan asian hoidettua, niin se ei tarvitse tulla uudestaan. Tuo on se vanha sosiaalihuollon asenne, että mitä huonommat palvelut, sitä vähemmän asiakkaita, mutta se kai on muuttunut. Annetaan nyt Tiinalle tähän väliin, hän on tärkeä asia. Niin, no, mä sanon vielä sen, niin kuin just tästä tuli mieleen se, että meillä on esimerkiksi semmoisia, me sanotaan, että ei pitäisi tehdä asioita ihmisen puolesta tai jopa tällä asiakkaan puolesta, vaan että saadaan se ihminen itse tekemään ja aktiiviseksi. Tässä on ihan semmoinen, mikä pitäisi tarkistaa, että ei me enää hoettaisi tämmöistä. Hyvä. No niin, Katja saakin tästä sopivasti jatkaa. Sä nyt kuitenkin olet juuri näiden tilanteiden edessä päivittäin. Joo, mä vähän mietin, mitä mä teen tässä. siis ajattelen, että mä siinä vastaanotolla nimenomaan selvittelen ihmisten velkatilanteita ja meidän asiakkaat on yleensä niitä, jotka ei pääse sinne viralliseen velkajärjestelyyn. Heillä ei ole maksuvaraa ja usein heillä ei ole myöskään niitä voimavaroja etsiä näitä kaikkia, hankkia niitä kaikkia papereita, lippuja, lappuja. Ja sitten se, että kun niiden asioiden kanssa on tarpeeksi kauan ollut ja ajatellut niin kuin suunnilleen, että tämä on vaikka ainoa Hämeenlinnan velkainen, mistä aina sanotaan, että ollaan kuultu villi huhu, että ehkä jossain pohjoisen metsissä on toinen. Kun kuitenkin tiedetään, että kuinka paljon on niin kuin ihmisiä, joilla on niitä maksuhäiriömerkintöjä ja näin, niin saadaan niitä lukuja aika päivitetysti niin kuin pitkin vuotta. Mutta se, että se ihminen pääsee puhumaan siitä asiasta, niin sitähän ei niin kuin korvaa mikään. Et jotenkin mä niin kuin niitä ihmisasioiden puolesta haluaisin kuitenkin puhua, että se on ihan hyvä, että on paljon asioita, mitä voidaan hoitaa siellä verkossa ja näin, mutta sitten on, niin kuin, että jos se ei niin kuin korvaa sitä kuitenkaan, että pääsee niin kuin jollekin ihmiselle. Joku ihminen oikeasti kuuntelee, se on siinä läsnä. Ei tarvitse sanoa mitään, kunhan kuuntelee. Ja esimerkiksi näitä velkaantumishistoriaita, kun kirjoitetaan, että mitä on tapahtunut, niin ei se ole niin kuin se, että niitä tuli vähän soppailtua ja osteltua jotakin, vaan siellä on niin kuin ihmisen pitkää tarinaa, siellä on voinut kuolla yksi tai kaksi useampi läheinen, siellä voi olla avioeroa, siellä voi olla niin kuin ihan pienen ajan sisäänkin tapahtunut vaikka kuinka monta katastrofia, ja siitä se sitten on niin kuin lähtenyt, ja kun se ei yleensä nyt ihan hirveän nopeasti sitten se koko paletti kaadu, niin niiden asioiden selvittäminenkin yleensä vie pikkasen aikaa, ja se mitä niin kuin diakoniatyöntekijätkin pystyy antamaan, niin on se aika. Ja ollaan niin kuin siinä huoneessa fyysisesti läsnä, ja siitä sitten lähdetään. Et jotenkin niin kuin se, että vaikka sitten mekin käytettäisiin enemmän näitä erilaisia digipalveluja ja näin, mutta että se, niin kuin se, että kun niiden ihmisten pitää myöskin päästä niin kuin tapaamaan ihmisiä. Et se on jotenkin se, että miten se sitten, niin kuin, mikä se on se semmoinen hyvä kultainen keskitie näiden kaikkien asioiden kanssa, kun mietin sitä, että tosiaan, että nyt kun se kulttuuri on ollut vaikka velkajärjestelyskin, että nämä ihmiset itse hankkii nämä kaikki liitteet sun muut, niin se on hieno asia, jos se oikeasti, mehän on tehty nimenomaan sitä, mitä nyt sitten, että jos nämä sit saa helpommin, niin se helpottaa ihan hirveästi ja mua ei kaukoakaan, niin nämä tarvitaan, eli tätä mun palkkiotoimista työkaveria, niin
se, me voidaan sitten ihan keskittyä siihen ihmisten kohtaamiseen ja niistä asioista puhumiseen, niin se kyllä sopii mulle ihan hyvin. Pakko ottaa nyt tähän väliin kuitenkin vielä tämä yksi lempiaihe, niin toimeentulotuen Kela-siirto, johon myös sen toteutuksessa uskottiin näiden verkkopalvelujen niin kuin valtavaa voimaa, jolla se homma hoituu ja kustannukset vähenee, mutta sä oot Katja varmaan törmännyt aika moneen ongelmaan tämän siirron yhteydessä. No joo, se siis alko heti viime vuoden alusta, kun tämä siirto tuli. Se oikeastaan alkoi jo edellisen vuoden lopulla, koska ei saatu enää sosiaalityöntekijöitä kiinni marraskuusta lähtien. Ja meille tuli uusia asiakkaita, tuli sellaisia asiakkaita, jotka oli saanut sitä toimeentulotukea, mutta yhtäkkiä heillä olikin sitten sellaisia tuloja, mitä laskettiin ihan eri tavalla. Heille saatiin enemmän tuloja. Aika paljon Hämeenlinnassa asutaan ylikalliissa asunnossa. Sitten tuli niin kuin eri ikäisiä, tuli myöskin vanhempia ihmisiä, että mikä tämä juttu nyt on. Eikä mekään meidän osata lukea niitä laskelmia. Ja just sellaisia niin kuin luokittelemattomia tuloja siellä on niin kuin edelleen, että se ei ole niin kuin helpottanut oikeastaan se tilanne. Että se on vähän ollut sellaista tulipalojen sammuttamista sit melkein siinä vastaanotolla sit nämä asiat, että kun ei niin kuin tiedä, että mihin näistä nyt sitten niin kuin pitäisi tiedottaa, että miten nämä asiat korjattaisiin niin kuin nopeasti. Ja sitten jos johonkin pitää valittaa, niin eihän se ole mikään kovin nopea tie. Että niin kuin joku takaisinperintä, niin sehän hoituu äkkiä sieltä niin kuin aina virkateitse. Siinä on hyvät vanhat käytännöt, kyllä. Joo, ja se on nopeeta. Mutta sitten kun se ihminen ei saa niin kuin mistään mitään tuloja, siellä voi olla Kelassa niin paljon niin kuin kesken, että sitten ei saa edes sitä toimeentulotukea, koska heidän omasta järjestelmästään ei löydy se tieto, sitä tietoa, minkä he tarvitsisivat, jotta he voisivat myöntää toimeentulotukea. Se on ollut aika kaoottista. No niin, mennään nyt. Katsotaanpa tähän väliin yksi video, jossa siirrytään vähän niin kuin keskustelussa näiden ongelmien kartoittamiseen ehkä enemmän kuin tähän saakka on vielä. Miljoona suomalaista ei kuulosta ollenkaan paljolta. Me senioriverkkoprojektissa keskitytään iäkkäisiin, mutta on myös paljon muita kansanryhmiä, jotka ei käytä nettiä tai teknisiä laitteita. Esimerkiksi on kehitysvammaisia, on sellaisia, joilla on näön kanssa ongelmia tai liikuntarajoitteisia. Sitten on esimerkiksi köyhiä, joilla ei ole varaa ostaa laitteita, ei ole osaamista. Sitten on myöskin maahanmuuttajia. Heillä voi olla kielellisiä ongelmia. Osa heistä ei osaa esimerkiksi lukea tai kirjoittaa lainkaan. Sitten on nuorissa, näissä diginatiiveissa, henkilöitä, jotka sujuvasti käyttää somea, mutta ei välttämättä osaa käyttää lainkaan näitä julkishallinnon palveluita. Esimerkiksi ei osaa käyttää näitä Kelan sivuja ja täyttää niiden lomakkeita. Sitten on myöskin näitä ihmisiä, jotka ihan omasta vapaasta tahdostaan ei halua käyttää teknisiä laitteita tai nettiä ollenkaan. Käyn nyt vähän yleisönkin puolelle. Kyllä täällä saa muutkin yleisöedustajat kuin kirkkohallituksen edustajat puhua, jos on asiaa. Mutta kysytäänpäs panelisteilta. Aha, siellä tuli heti. No niin, hyvä. Joo, Gustavo Skesposta. Mä edustan näitä senioreita, kuten näette. Mä hoidan myöskin ruotsinkielestä tätä digipalveluapua. Ja maanantaina autoin monta printtaamaan verohallituksen lomakkeita, kun ei niitä enää saa mistään. Et piti saada ihmisten printteriohjelmat kuntoon, jotta ne sais lomakkeita. Eli digisaatio auttaa, mutta se myöskin hankaloittaa ihmisten asiaa. Ja mä tässä olen todennut, että meidän 1000 jäsenestä niin puolella ei ole sähköpostia. Eli mitä korkeampi ikä, sitä todennäköisemmin ei ole mukana. Mä olen mukana korjaamassa vanhoja Nokia puhelimia, kun toimitettiin 90-luvulla. Ne on aika jänniä, en minäkään enää muista niitä, mutta ne on käytössä 92-ikäisen rouvan puhelin saatiin taas käyttöön, kun siitä oli ääni kadonnut, mutta ei tietänyt, miten sen saa sen päälle. Eli kyllä tämä miljoona on iso haaste. Ja mä huomasin tässä
avauksessa, että se on kyllä, sanottiin, että kaikki hoituu nyt netissä, niin miljoona ollaan unohdettu. Se on totuus. Mitäs panelistit on tästä miljoonasta? Mä itse vähän nostelin kulmiani, kun näin sen uutisen, ja sen takia pyysinkin Minna Piispasta antamaan lausuntonsa. Tiina ainakin siellä nyökyttelee. Joo, helppo uskoa tuohon miljoonaan. Se on aika iso määrä. Tuossa Minna hyvin perusteli niitä eri ryhmiä, joista tämä koostuu. On mukana kanssa tuolla DigiArken neuvottelukunnassa, jonka VM on perustanut. Sieltä on hyvin puhuttu näistä kohderyhmistä. Paljon on tekemistä ja onneksi aika monella eri tasolla on huomattu se jo tänä päivänä, että kun tehdään sähköinen palvelu, niin ei voida vaan olettaa, että kaikki kansalaiset oikeasti automaattisesti sitä alkaa käyttää ja hommaan siinä, vaan on tajuttu se, että sinne opastusta tarvitaan. Me huudellaan myös, että myös demoympäristöjä tarvitaan, että vaikea opastaa palvelu, joka vaatii vaikka vahvan tunnistautumisen ja pankkitunnukset, koska ei toisten tunnuksia saa käyttää. Tässä on tämmöisiä pieniä haasteita, että opastajakin jo monelta paikkakunnalta löytyy, mutta jos ei ole ympäristöä, missä opastaa, niin on aika haastavaa. Mutta mitä enemmän sitten puhutaan, että opastusta tarvitaan ja sitä myös löytyy jo onneksi monelta paikkakunnalta, niin sitä parempi. Olemme matkalla oikeaan. Oikeaan suuntaan, hyvä, mutta ehkä riittämättömin askelin. Te olet ulkomaalaisten kanssa paljon myös tekemisissä. Joo, kyllä mulle tuli mieleen, että se digitalisaatio se on yksi asia, mutta sitten mä huomaan, että aika paljon ihmisiä, jotka ei pärjää niitä sähköpalveluiden kanssa, ne myös ei pärjää muiden palveluiden kanssa. Että se sähköisen palvelun ei ole välttämättä se niin kuin avainasia. Että tavallisessa niin kuin lomakkeiden täyttäminen voi olla jo erittäin haastavaa ja sille ei ole välttämättä niin paljon merkitystä, tehdäänkö sitä niin kuin tietokoneella tai miten sitä hoidetaan. Eli siihen voidaan myös miettiä, mikä se ongelma oikeasti on. Onko se, että se on sähköinen palvelu tai onko niin, että ihmisiä ei välttämättä pärjää ja ei ole niitä valmiuksia niin kuin hoitaa omia asioita, koska on niitä muita ongelmia ja asioita elämässä. Joo, Jari, ole hyvä. Niin, silloin pitäisikin oikeastaan kysyä, että tarvitaanko sitä lomaketta, pitääkö niitä tietoja ja kysyä, pitääkö sen ihmisen tehdä se itse. Ja, koska onhan meillä jo kuitenkin täällä niin sanottu kapalaki voimassa, joka velvoittaa julkisia toimijoita, niin olemaan kysymättä niitä tietoja ihmiseltä, jotka hänestä on jo olemassa jossain viranomaisrekisterissä. Jolloin niin kuin se ratkaisu, että tehdään uusi lomake, niin se on useimmissa tapauksissa väärä ratkaisu. Ja silloin niin kuin ei olla tehty digitalisaatiota, silloin on tehty vaan lomakkeen sähköistämistä. Ja se on täysin eri asia. Joo, ole hyvä. Joo, päivää kaikille. Pekkarisen Sirpa Jyväskylästä sosiaalialan osaamiskeskukselta. Ollaan STEA-rahoitteisessa yksinäisyyshankkeessa törmätty tähän kysymykseen ja erittäinkin paljon ikäihmisten keskuudessa, mutta maaseudulla, missä ei ole sähköisiä yhteyksiäkään kaikkien käytettävissä, kun ei ole laajakaistaa siellä, niin ollaan ajateltu tätä, mitä mainittiinkin tässä aikaisemmin siitä kirjautumisen vaikeudesta ja asioimisesta asiakkaan puolesta tai asukkaan puolesta. Niin tuossa aikoinaan kauan sitten olin Turussa yhdessä seminaarissa, missä valtiovarainministeriö esitteli tämmöistä asiointisihteerimallia niin kuin ratkaisemaan tämä ongelma, mutta se on pysähtynyt se kehitystyö minun mielestäni, koska tämä sähköinen asiointi omatoimisesti on jo niin paljon lisääntynyt. Niin nyt tässä meidän yksinäisyyshankkeessa ollaan maaseutumaisilla kunnilla liikkuessamme löydetty mallia, ratkaisua, että yhteistyössä kirjastojen kanssa on digiluotsitoimintaa, on semmoista digiklinikkapalvelua ja kirjastolakihan muuttui, kirjastolle tuli muitakin vapaan kansan sivistyksen tehtäviä kuin kirjojen lainaaminen ulos ja kirjastot on julkisia paikkoja ja kirjastoihin on tullut omatoiminen asiointiaika, eli siihen yhteisölliseen tilaan, missä voisi olla laitteita, niin saataisiin olla asukkaiden käytettävissä vapaammin ja sinne sitä vertaistukitoimintaa ja kansalaistoimintaa. Ja se voisi olla yksi ratkaisu, että kirjastojen niin kuin palvelut laajenisivat kansalaisille. Joo, hyvä huomio. Siis nythän on niin, että tässä maakuntauudistuksessa kirjasto ja nämä kaikki muut niin kuin oikeat hyvinvointipalvelut jää kuntiin ja maakuntiin siirtyy sitten nämä enemmän reaktiiviset ja korjaavat palvelut. Minä en niitä kutsu hyvinvointipalveluksi samassa merkityksessä kuin kirjasto tai kulttuuritoimea. Onkohan tässä nyt riski, että tämä hallinnon rakenne tekee vaikeammaksi tämän ajatuksen? Mitäs Jari ajattelet? Tuleeko siinä taas joku hallinnollinen raja?
siis tulee, koska useasti ne hallinnon rajat on kuitenkin sitten siellä omassa päässä. Että siis sen ylittäminen on monesti vaikeaa, että se ei ole mahdotonta, mutta se, että se hallinnon raja on olemassa, niin se on ehkä myöskin sellainen tekosyy, koska se oman ajattelutavan palvelun muuttaminen, niin se on raskasta työtä. Ja sitten useimmiten, kun ei ole myöskään riittävää resursseja ja tukea siihen, että sen ajattelutyön ja muutostyön voisi tehdä niin kuin rauhassa ja omalla ajalla, siis ei sillä varsinaisella niin kuin työntekemisajalla, vaan että sitä työtä vähennettäisiin, jotta sitä muutosta voidaan tehdä, jotta sitä työtä taas voitaisiin tehdä uudella tavalla, niin se on se ongelma. Ja sitten helposti vedotaan tekosyihin. Tuossa on hallinnon raja. Ei mun tarvitse ylittää sitä, tai siis itse asiassa minä en saa ylittää sitä, vaikka se ei pidä paikkaansa. Ja ne tulee maakunnan rahat ja kunnan rahat. No niin, maakunnan rahat on kyllä valtion rahoja. Maakunnallahan ei ole omia rahoja, sehän tässä on nyt kiinnostavaa. Teis nosti semmoisen näkökulman tähän, joka, kun mä itse ajattelen itseäni sähköisten palveluja käyttäjänä ja pankkitunnukset on keskeinen. Toisaalta sitten muiden toimien takia joudun käyttämään myös katsopalvelu, joka on aika monimutkainen. Siinä on myöskin sisäänkirjautumiset todella moniportaisia, varsinkin jos on pääkäyttäjä. Niin ne pankkitunnuksiin on koko ajan ainakin mulla semmoinen asenne, että niitä ei saa tuhlata. Että sen yhden sisäänkirjautumisen aikana pitää saada mahdollisimman monta asiaa hoidettu, jos se on vain mahdollista. Useimmiten se ei ole. Ja sehän on tietysti ihan naurettava ajatus, mutta se kertoo, millä tavalla nämä uudet palvelut on muuttamassa meitä ihmisinä. Mitä mieltä odotetaan, aika nopeita reaktioita, ja juuri se virheiden tekemisen pelko on melkein kellä tahansa aika monella ainakin, joiden kanssa on tästä keskustelua aika iso. Ja mitäs tässä nyt tapahtuu? Mitäs kuvittelisitte? Voitaisiin lopuksi vähän pohtia, että minkälaisia ihmisiä me tuotetaan tämän verkkoympäristön kautta. Nyt vähän no niin, sieltä tuli heti vastaus. Me saadaan yleisöltä näitä hyviä vastauksia. Itse asiassa vähän saa samaa aihetta pohdinta. Otas mikki nyt, niin tulee. Komilaisen Pekka, Hämeenlän kaupunki- ja terveyspalvelut on vierestä maallikkona seurannut näitä meidän digitaalisia palveluja. Ja mitä jo aloitit tuossa, niin minuakin rupesi pohdituttamaan se, että miten te käsittelette digitalisaation aiheuttamia turhautumia. Sehän tuottaa sitä hyvin paljon. Välillä tulee niitä aha-elämyksiäkin, mutta itse en koe olevani, että mä saisin hirveästi kiksejä mistään apseista. Tai sitten toki joskus, kun palvelu toimii, niin se on hyvä. Kun ajattelen näitä, jotka on vähän reuna-alueilla ulkopuolella palveluissa, niin he onneksi jää näiden turhautumien ulkopuolelle silloin, kun he pääse, mutta niin, se kysymys näin niin kuin, että miten te itse koette silloin, kun ne palvelut ei toimi tai ne tökkii, mitä aika usein on? Erinomainen kysymys, teis aloittaa. Kyllä se on asiakastyössä erittäin hankala, ja se hankaluus, se isoin on ehkä, että ne erilaiset järjestelmät, ne ei puhu keskenään. Sitten on terveydenhuollon järjestelmä ja sosiaalihuollon järjestelmä ja TE-toimiston ja Kelan järjestelmä. Ja vähän viitaten, niin kuin mitä Jari sanoi, että sitten pitää kysyä asiakasta, koska mä en näe sitä tietoa. Ja se on asiakkaille erittäin turhautavaa, että no mutta se on siellä koneella, mutta ei se ole. Ja, tai se ei se ole mun koneella ainakin. Ja toi on kyllä ne tekee nyt paljon työtä sitä eteen, että ne yritetään niin kuin yhteensovittaa niitä erilaisia järjestelmiä, mutta se on pitkä prosessi ja en tiedä, mitä nyt se maakuntauudistus tulee vaikuttamaan, mitä se oikeasti siellä ne kentällä näy, että onko se niin, että se asiakaslähteisyys jää siellä keskellä tai onko niin, että tehdään niitä järjestelmät niin, että palvellaan niitä palveluntuottajat, niin kuin myös Jari sanoi siellä. Mites Jari, mitä sä käsittelet turhaumia? Tuleeko sulle turhaumia verkkopalvelujen kanssa? Tulee ihan jatkuvasti, siis jos ne ei toimi sillä tavalla kuin minä haluan. Ja joskus ne ei toimi, joskus sitten toimii. Ja niin kuin, kyllä mä
täysin ymmärrän sen, että jos ei sieltä palvelusta saa, mitä on tullut hakemaan, niin kyllähän se turhautuu. Ja se on tietysti sitten uusia palveluita kehittäessä myöskin se iso riski, että se ensimmäinen kerta ja kokemus siitä palvelusta on niin huono, että sitten ei enää halua tulla sinne. Ja se on toisaalta hyvä ajuri siihen, että kun palvelua kehitetään, niin sen on pakko olla niin kuin alusta alkaen niin hyvä, että siihen tullaan, koska silloin muuten on tuhlattu niitä erityisesti täällä julkisella sektorilla meidän yhteisiä varoja johonkin sellaiseen, mikä ei toimi, ja se on ehdottomasti väärin. Mitäs Tiina ja Katja, onko teillä tähän lisättävää? Kyllä, sitä henkilökohtaisesti turhautuu aika harvassa sekunnissa, miten päin se nyt sanotaan, ei mene pitkä aika, kun joku järjestelmä vaan tökkii, niin hermot meinaa mennä. Semmoinen ihminen vaan tuppaa olemaan. Ja kyllä meille tulee tasaisin väliä jo lähes viikoittain yhteydenottoja eri ikäisiltä ihmisiltä, jotka kertoo, kuinka digitalisaatio ahdistaa. Jos ei ole vaikka laitteita, ei ole taitoja käyttää ja joka paikassa sanotaan, että mene katsomaan sieltä verkosta, niin iskee ahdistus. Periaatteessa ymmärtää yhteiskuntaa ja olisi taidot osallistua, mutta nyt kuitenkin ne tekniset taidot siihen vaan puuttuu. Siitä iskee paha olo. Me yritetään sitten rohkaista, meillä on keinoja siihen, että jokaisessa opastuksessa oikeastaan käytetään paljon aikaa siihen, että rohkaistaan ja innostetaan ja motivoidaan palveluiden käyttöön. Ja nyt toukokuun aikana vielä järjestetään tuonne Kampin palvelukeskuksen tietoisku vanheneminen digitalisoituvassa yhteiskunnassa. Sosiaalipsykologi Marja Saarenheimo tulee puhumaan avoin kaikille. Et yritetään järjestää tilaisuuksia, missä pääsee vähän ajattelemaan asiaa ja keskustelemaan ja just pääsemään turhaumista. Hyvä, Katja. Joo, siis kyllä mä itse kanssani hermostun noin sekunnissa. Mutta tietysti tuossa omassa työssä siis mä en kassaa kiksejä mistään apseista enkä mistään. Että mä käytän niitä tasan sen verran, kun on pakkoa, että mä en ole sillä lailla oikeastaan innostunut, että ehkä vielä yritän jotenkin sit sitä ihmistyötä ja sitä semmoista tiettyä niin kuin vanhanaikaistakin sitten vielä arvostaa, koska tuntuu, että sille on nyt kuitenkin sitä kysyntää, mutta siis mikä on niin kuin kaikista hermostuttavinta ja niin kuin semmoista, että niin kuin yhtään tiedä mitä niin kuin töissä tekisi, kun joku sähkökatkos tai sitten, että siellä verkossa on jotain, niin kuin kirkkoverkko ei toimi. Mä en voi tehdä niin kuin mitään, mä oon ihan, että siellä on niin kuin jotenkin kirkko ei toimi silloin. No, kirkko ei toimi, joo. Ei toimi, jos ei työntekijätkään toimi. Niin, sehän on niin sellainen hirveän lamaannuttava tilanne, että mä en voi niin kuin tehdä mitään siellä työpaikalla, kun mä en pääse tietokoneelle. Ja sitten jos vielä siinä on niin kuin se, että mulle tulee sitten siinä ihmisiä, joiden tietoja mä siitä voisin vähän katsoa, että mistä me viimeksi juteltiin tai jotain, niin mä en niin kuin pääse sinne. Mä en tiedä mitään, mä en muista mitään, että siinähän sitten vaaditaan sitä just, että osaa rauhoittua ja ottaa tilanteen haltuun, mutta että se, että kuinka me ollaan niin kuin kauhean riippuvaisia niistä kaikista verkoista ja koneista, niin se on ehkä niin kuin se, mitä mä niin kuin mietin, että mitä sitten, jos tapahtuu jotain semmoista, että vaikka että velkoja, että jos niin kuin häviäisi kaikki se tieto, paljon mä velkaa. Yes. No niin, hyvä. Tässä oli ainakin puheenvuoropyyntö, sulla oliko? Joo, kiitos vaan. Olen Espoon kaupungin sosiaali- ja terveyslautakunnan yksilöasian jaostossa. Ja näihin vanhuusasioihin olen varsinkin viime kaudella vielä aika paljon joutunut tekemisiin. Ja kyllä nämä kaikki asiat, jotka tässä on tullut esille, niin kyllä ne todellakin on hyvin relevantteja. Ja sanoisin nyt ihan tämmöinen käytännön esimerkki, joka ei liity lomakkeiden täyttämiseen, mutta kyllä se vähän harmittaa, kun televisiossa tulee aina ne herkuosat. Eli kerrotaan, että nyt tänään Pihtiputaalla on kerta kaikkiaan tapahtunut oiva, mielenkiintoinen tapahtuma, josta voit sitten lukea netistä lisää. Ja sitten kun sitä nettiä ei todellakaan siellä kotona ole tai sitä tablettia ei ole, niin kyllä se pikkusen tosiaan tämäkin niin kuin harmittaa, niin kuin tässä Katja harmitti jotkut asiat. Mutta sitten sanoisin, että yksi semmoinen, mikä tässä ei ehkä ole tullut niin esille, on tämä tämmöinen turvallisuusnäkökulma. Että vaikka se on nyt enteri, joka siellä voi opettaa näitä ihmisiä, niin sitten kuitenkin, kun he joutuvat yksinään tämmöiseen tilanteeseen täyttämään jotakin lomaketta tai menemään pankkiin, pelätään, jäikö se pankkiohjelma auki, suljinko minä nyt sen varmasti ja tällä lailla. Ja sitten niin kuin halutaan karttaa, ei, ei,
ei halutakaan enää tutustua, koska välttämättä se ohjaaja ei aina ole siellä paikalla. Et siinä on tämmöinen turvallisuusnäkökulma myöskin, joo, erityisesti vanhempiin henkilöihin kohdistuva. Hyvä, kiitos. Nyt ei enää voida ottaa yleisökysymys. Nyt haluan jokaiselta panelistilta arvion siitä, merkitseekö digitalisaatio eriarvoisuuden vähenemistä vai lisääntymistä. Ja jokainen saa päättää aikajänteen ja kaikki muutkin liikkuvat osat ihan itse, mutta nyt muutamalla sanalla. Tiinasta aloitetaan. Idealistina näen, että lisää tasa-arvoisuutta digitalisaatio. Se luo kuitenkin mahdollisuuksia olla yhteydessä muihin ihmisiin ihan eri tavoin. On keinoja mahdollisuuksia vähentää vaikka yksinäisyyttä, kunhan päästään vielä muutamia askelia eteenpäin. Hyvä, kiitos teissä. Olen kyllä samaa mieltä, jos se viitekehys on kunnossa ja se on tarpeeksi resursoitu, että varmistetaan, että ei ihmisiä jää pois sieltä, että ihmisiä on sitä opastusta ja neuvontaa ja varmistetaan, että kaikki pääsee mukaan. Se on tärkeä ehto siihen. Hyvä. Jari. Vaikka itse nyt onkin rakentamassa digipalveluita, niin kyllä mä oon vähän pessimisti, että lyhyellä tähtäimellä eriarvoisuus lisääntyy. Mutta osalle taas se tuo parempaa tasa-arvoisuutta. Esimerkiksi se, että kun asia voi hoitaa digitaalisesti, niin ei tarvitse lähteä sieltä kotolta mihinkään, jos se on vaikeaa. Tämäkään ei ole mustavalkoinen, vaan tässä on aika paljon eri sävyjä. Ja viimeinen sana Katjalle. Mä oon samaa mieltä kuin hän. No itse asiassa minä otan viimeisen sanan ja kiitän kaikkia panelistia ja kiitän yleisöä tästä oikein mukavasta keskusteluhetkestä. Ja varmaan on niin, että näihin asioihin kyllä vielä palataan. Kiitoksia.